4. sijalla Riesa. Jaetulla 3. sijalla Harhamäenparvi ja Rotat. Ja sitten tässä on 2. sija ja 1. sija. Ja niillä on 3 pisteen erolla. 3 äänen erolla. Toisena on ajankaarti ja voittaja on Raadon Nylkä. Joo, tästä palkinnosta vielä. Tämä on siis kirjaimellisesti pääpalkinto. Ja tässä näkyy Hiidenkirnun historia. Joka vuosi laitetaan tänne lisää laattoja, niin tällä voi poffata, kun ottaa tämän piikin pois. Tämä lähtee pois, ruuvi vielä mukana tuossa. Niin. Mutta siis laattoja tulee lisää ja siinä pikkuhiljaa... Maito nousee. Sitten joskus tarvitaan toinen kypärä. Niin, mutta nyt vielä selvitään tällä. Montakohan vuotta tähän vielä mahtuu? Koko haarniska ois. 8 vuotta varmaan mahtuu ainakin. Mutta semmonen, olkaa hyvä. Paljon kiitoksia. Onnatti olkaa. Kiitoksia! Sun pitää nyt käyttää sitä sohua.